Ja tähän liittyy se, minkä mä itse niin koen tietyllä tavalla tärkeänä, että koittaa rohkaista ja löytää ihmisestä se, mikä hänessä on mahdollisuus vapauteen. Eli vaikka nyt ihmissuhteissa tai työelämään liittyvissä kysymyksissä, niin musta niin paras oivallus, minkä ihminen saattaa tehdä, on se, että hei, mähän on vapaa esimerkiksi kävelemään tästä työpaikasta ulos tai tästä suhteesta. Ja siitä seuraakin itse asiassa se, että he pitäytyykin tiukemmin siinä työssä ja siinä suhteessa, kun ne oivaltaa, että he olivat kuitenkin vapaita siinä. Ja he on niin valinneet tämän jutun ja kykenevät valitsemaan uudelleen ja uudelleen. Ja tämä on mun mielestä ehkä semmoisen filosofisen vastaanoton, ja mitä itsekin on filosofian kautta ehkä saanut, niin on sellainen, että voi koko ajan uudelleen ja uudelleen nähdä niitä vapausasteita, joita on ympärillä, kun tuntuu, että elämän pystyy elämään sillä tavalla, kun maailma meitä vaatii sitä ympäriltä. Mutta se on jotakin sellaista, mikä tuntuu, että se ei itselle anna kauhean paljon. Ja tuntuu, että se ei myöskään anna niille ympärillä oleville, jotka asettaa mulle niitä vaatimuksia. Mutta toisaalta siihen vapauteen liittyy sitten mieletön ahdistus kanssa. Ja jos sen ahdistuksen ylipääsee ja näkee, että siinä onkin se joku juttu elämässä, niin sitten ollaan mun mielestä niin kuin tietyllä tavalla ainakin tämän länsimaisen filosofian